Oot varmasti nähnyt sen, mutta tällä hetkellä Rabbit Road räjähtää täysin sosiaalisessa mediassa, TikTokissa, Instagramissa, ja valitettavasti näin aika paljon todella typeriä juttuja, joita tehdään, hienoja huijauksia, ja siksi halusin tehdä tämän videon. Tavoitteena on, varoittaa teitä siitä, mitä voi tapahtua. Tällä hetkellä tehdään valtavasti deepfakea, jossa käytetään todella tunnettujen henkilöiden kasvoja. Se voi olla Ronaldo, se voi olla Mr. Beast, se voi olla joku, se voi olla Inoxtag, ei väliä. Ja itse asiassa he ottavat nämä tunnetut henkilöt ja tekevät kuin he pelaisivat Rabbit Roadia ja voittaisivat valtavia summia, todella ansaita paljon rahaa. On tiedettävä, että useimmiten nämä ovat huijauksia, joiden tarkoituksena on saada teidät tulemaan alustalle, jossa on väärennetty Rabbit Road-peli. Ja tämä väärennetty peli Rabbit Road itse asiassa, se saa teidät voittamaan. Se on täsmälleen sama peli, hei. Se on te pelaatte, te voitatte, te häviätte, te voitatte, te häviätte. Ja itse asiassa, kun haluatte saada takaisin rahat, jotka olette laittaneet alustalle, niin he yksinkertaisesti estävät teitä saamasta rahanne takaisin. Se on iso ongelma itse asiassa kaikessa, mitä voimme nähdä Instagramissa ja TikTokissa. Ja itse asiassa tämän videon idea on kertoa teille, että on olemassa oikeita virallisia alustoja. Esimerkiksi, itse asiassa Rabbit Road on kehitetty Inout Gamesin toimesta, joka on rahapelien kehittäjä. Ja itse asiassa mitä he tekevät, heillä on kumppaneita, jotka ovat yleensä oikeita virallisia rahapelialustoja, joilla on oikeat lisenssit maailmassa, jotka ovat itse asiassa viranomaisten hyväksymiä. Ja kun käytte näiden alustojen kautta, rahat, jotka talletatte, voitte pelata niillä, ja jos voitatte rahaa esimerkiksi Rabbit Roadilla, ja haluatte saada nämä rahat takaisin, niin tietenkin voitte saada ne takaisin. Itse asiassa iso ongelma, kun otatte ne jutut, joita on TikTokissa, Instagramissa ja muualla, on se, että jossain vaiheessa te vain huomaatte voittaneenne ehkä 100, 200, 500 euroa, ja kun haluatte ne takaisin, niin sitten se alusta, se ei sano teille mitään itse asiassa, tiedän, se vain ghostaa teidät. Joten mitä tein on se, että yritän luetteloida oikeat alustat, joilla Inout Gamesilla on oikeasti kumppanuus pelin Rabbit Road kanssa, ja siis alustan. Ja sitten aion laittaa ne kuvaukseen tai kommenttiin, voitte katsoa. Ja siinä periaatteessa voitte löytää oikeat alustat, jotka ovat säänneltyjä ja jotka ovat sallittuja, sanotaan käyttää tätä peliä. Ja ennen kaikkea, jotka eivät ole tehneet mitään väärää, vain varastaakseen rahasi. Itse asiassa Rabbit Road se on aika siisti peli, eikö niin? Muista, että se on edelleen rahapeli, voit mahdollisesti menettää rahaa. Tietysti pelaatte vain rahalla, jonka olette valmis menettämään, rahalla, joka, ikään kuin ostaisitte raaputusarvoja. Raaputusarvoilla ette voita joka kerta, ehkä voitte voittaa päävoiton, voitte voittaa jättipotteja. Rabbit Roadilla on ihmisiä, jotka voittavat 20 000, 30 000 sellaisia summia. On myös ihmisiä, jotka häviävät rahaa oikeastaan. Se on tämän tyyppisen pelin periaate. Joten jos haluatte todella olla varovaisia ja erityisesti varmistaa, että pelaatte oikeilla alustoilla, voitte katsoa kuvauksesta tai kommenteista. Laitan teille linkkejä. Lisäksi saatte aloitusbonuksen. Joten kaiken kaikkiaan on melko paljon alustoja, jotka tekevät näin. Se on, houkutellakseen teidät heidän luokseen, he yksinkertaisesti tarjoavat teille pienen bonuksen. Jos esimerkiksi talletatte 10 euroa, he antavat teille 10 lisää ja siinä se, tämä tuo esimerkki. Ja riippuen esimerkiksi on niitä, jotka antavat jopa 100, 200, jopa 500 euroa, he antavat sinulle pienen bonuksen, jotta voit nauttia rauhassa alussa. Joten olkaa todella varovaisia, Rabbit Road on mahtava peli, siinä voi voittaa rahaa, mutta varokaa huijauksia. Tällä hetkellä niitä on paljon, TikTokissa, Instagramissa, niitä näkee paljon, joten olkaa todella varovaisia ja sanon teille näkemiin seuraaviin videoihin peleistä.